Joo, eli Ville Viljala, maalivahti, 21 vuotta. Fudiksessa parasta on voittaminen ja se, että saa tehdä duunia parhaiten kavereittensa kanssa. Itteekö ei saa sanoa? Ei saa sanoa itse. Okei. Okay. Kyllä se sitten taitaa olla vieruskaveri kopista, eli Jaskaa vähän siinä. SJK kanssa veikkausliigahopeamitali tulee mieleen. Samalla lailla JK kanssa pronssimitali. Mutta ei pysty kyllä nostamaan mitään yksittäistä. Paljon hyvin muista. Vanhat pumat. V1.06, jos oikein muista. Faneille ehkä semmoista terveiset, että samalla lailla vaan jatkuu hommat kuin ennenkin, niin eiköhän ne pysy Suomen parhaina faneina. Että ei samaa menoa vaan.